Ihanaa. Ei sateen ropinaa, ei ukkosen jylinää. Kuuntelen, eikö edes tuulen huminaa. Aistit kaikki valppaana odottaa. Ajatukset, jotka hiipivät hiljaa, lempäästi karkoitan. Hetken rauha kaikesta ilosta, surusta, kaipuusta, ikävästä. Tuon tuokion haluan toistuvan. Se on täydellistä lepoa, rentoutusta, johon voisi nukahtaa. En anna unen tulla. Hetken vielä nautin tästä liikkumatta. Olematta, uni, sinä tulit, veit hiljaisuuden kauas, kauas.